Valkoinen. Älä tee liian pieneksi sitä. Keltainen, valkoinen. Katso linja hyvin. Katso koko ajan. Punainen. Vaihda suuntaan. Asetu. Laukka jatkuu. Vie isommalle ympyrälle. Noin. Niin. Häh? Keltainen. Kaukaa. Pentti koko ajan. Valkoinen. Nyt se rupeaa osumaan. Valkoinen. Käytä niitä puolita. Niin. Ja vaihda suuntaan. Valkoinen. Vihreä. Älä tee liian pienestä. Vihreä. Istu. Puolikkaita koko ajan. Koko ajan pieniä puolikkaita. Puolikkaita istu. Ja pohjaa.